Joo, nyt tänään on päiväpäivä. No eilen aamulla käynyt rakennustyömaan meidän lähellä. Niin aletaan rakentaa rivitaloja. Niin. Missä Juurinen? Tähän mennään puoleen. Ei nää ollut. No kun se varastettiin, täällä oli. Sitä mä voin just sanoa, että kun olisi kekannut ajoissa, niin olisi tehnyt tommosen ihan sinisen kato maalannut ja sinne panerista purjettanut. Niin. Ja sen sais aina isketty tonne. Joo. No kun mä yritin löytää erilaisista kaupoista semmoista valmista. Kun ei toi Pasanen ei oo noita matkustajia. Ei hän ei oo niinku isommaksi. Sano Pertille, että Pertti tekee nyt tällä. Tossakin on yksi kukkanen. Tossakin on. Ai niin. Niin ja se on oikeastaan hänen hommia. Saaks näitä laittaa? Niin. Sanotte vaan mallin ja koon. Hän tekee. Joo, mutta kyllä muuten menee ihan hyvin, ettei jätä. Nämä pienemmät ongelmat on altapuolista. Ja onneksi on päivänä. Ei nyt puhuttu horoskoopista. Pysysti on kerran pystyssä. Ole härkä. Ne ymmärrät. Kyllä hyvät herrat voi hiukan auttaa. No voidaan ne auttaa. Heittöitä täytyy aina auttaa. En mä sit saanut niinku sillai, sä lostottais sit vielä. Munkin. Tää menee suoraan Turkuun radioon. Ei, saatte ottaa uuden laulun. Nyt saa olla rennommin, radiolähetys on loppu. Mitä? No niin, nyt mä haluaisin, että tää meidän edellinen kommandaari tulisi laulamaan tänne yhden laulun. No? Hän on kuitenkin ollut hyvä puhumaan. Ja... Kevät toi muurari, kevät toi maalari. Kevät toi rakennuksille Hanslankarin ja rannoille hampaarin. Paljon minä kärsinyt olen, mutta kyyneltä vuodattanut. Niin on taaneen viinyt olen, mutta yhtä vain rakastanut. Ei rantaa minä en viinyt olen, mutta yhtä vain rakastanut. Kesällä töitä teki muurari. Kesällä töitä teki maalari. Kesällä töitä teki Hanslankari.
Tuli sitten hienoja kenkeskasta tähän mun kengäviereen. No niin, taas C-malli ja naisenergia laulaa. Hei, mä otan vähän pidemmän alun. Ota yksi lepä. D-malli, tää on D-malli. Laita se D-malli. Sanhaltaan sopraa. Kun nuoren miehen nujoimman näin pöydässä pienen kahvilan, isyyttä jota tiedä en, ajalta suklaasydämen. Suklaasydän tilavuoret aina murtuu sulaen, niitä tarjoaa miehet nuoret ainoa laistaa mäen. Ulkona mua kuljetaan ja ostaa minkä irti saa. Pohjimmiltaan kuka ties, on äkkiin oikein kelpo mies. Suklaasydän sisällensä kätkee halvan sormuksen. Kerron hänen isällensä aina, josta mä en. Ihmisellä katsoo mua, joskus saattaa innostua. Jäljennys on arvoton, jos suklaata vain sydän on. Suklaasydän kaunis päätä, tuskin paljon lohduttaa. Suudellakin tuntuu jäävä aikoja, joissa mä en. Aikamme näin kuljettiin ja vihdoin viimein kävi niin. Häneltä antoi rakkauden ja sormuksen ja sydämen. Suklaasydän tinakuoret nyt jo murtuu sulaen. Niitä tarjoaa miehet nuoret aitoja laistaa mäen. Hyvä tytöt! Kyllä me ollaan hyviä! Täällä on varrassa
Ymmärrän, kun ne taksikuista aina. Niistä jutellaan tommosen, mut... Oi! No niin. Ketä se on? 5. Noin. Siihen koppiin. 34. Voi jumala, se oli lahjattu. Se oli lahjattu ihan, mun mielestä ihan selvä homma, että oli lahjattu. Oliko se vielä se motiiva? Oli jo. Joo. Neljäntenä. Hei. Hei. Neljäntenä tässä oli tämä, mikä jo 100 kertaa nostanut itse ylös. Ja äärännyt kuin aikamiehet konsaan. Se on tuovat. On viitta jengi. Pisteitä 25, tarjoilut mitä parhaat. Ystävällinen henkilökunta, mut hito huonoi laulamaan. Ei koskaan hävinä ollut, mut kyllä ne 4. pärjäs. Se on pohjuna. Joo. Seppo. Meilläkään ollut. Mikä laulu kestävä? Ei muuten luonut. Täällä on muuten voittaja jemmas vielä. Voitiksi ne joku? Ei, kun tää on viitta jengi. Missä se on? Niin. Mutta ei semmosia laita. On tää palkintoja. Täällä on palkintoja. Heti hakemaan. Tuomas. Täytyy korvas tilluttaa. Ei tiedä vielä. Kyllä se kannattaa hakea. Ne on pahat. Täällä on äärimmäisen kauniit kuppeja. Ja kun ajattelee, että sentään niitä oli 20 sakkia 4 pääsi, niin on parhaan 4. siellä. 4. Ja maali on. On siellä paljon sakkeja, mitkä ei päässyt maaliin. Tiedättekö kuka voitti? Meni Satu! Ette te tiedä, mä kerron nimittäin 5. seuraavana. 5. Oli kaksi porukkaa. Oli 23 pisteen kerran. Oli semmonen joukko, minkä nimi oli Isäntä plus Emännät. Mä en tiedä. Sitten taitaa 4 summan. Ahaa. Toinen samalle pistemäärälle päässyt. Oli Team Diamond. Meidän täytyy vuorotella tuota. Ahaa, vittu. Jollei siellä ole mahdottomasti palkinto, niin saa halaukset kumminkin. Joo. No, se on harvinaista näin komealta mieheltä. Hyvä noin! Tämä menee zombiin. Nyt vedetään se pitkää tikkua, kun päästään rantaan, että kumpi saa tämän. Nyt menee paha vai? Ei, kun mä en tuli vielä sinne. Hän pisti vääntymään leveä. Ai, hän seisoi nyt tossa. Hän tuli vetti samaan. Hei, sitten. Sitten tämä varsinainen kruunaus tälle illalle. Ha! Tämä olikin mun huijaukseni. Tämä on ryhmä numero 7. Edellinen olikin 6. ja 5. niin nyt tulee 7. Tässä on varmaan joku useampikin. Ei olekaan. Tämä on 8 myöskin. On 22 pisteen kerran. Kerrankin mulla on mahdollisuus olla niinku venyttää tätä tilaisuutta. Mainitsinko jo 22 pistettä? Ei huonosti. Olivat yksi parhaista lahjoista. On Team Bye Bye. Seuraavana palkitsemme ryhmän numero 8. Siis joka 8. eniten sai palkintoja, anteeksi pisteitä. 21 kappaletta. Oli Team Fröbelin palikat. Mitä voitetimme Romoilla? Saa taputtaa.
Olkaa innoissaan käsi. Hei, siellä on varmaan... Koulutettiin ne. No voi. He on naapuripuolella. Ja pistemäärällä 20. Oli 3 ryhmää, oli Team Finja. Nyt on jäljellä herkkuna pohjalla. Tää on todellinen yhdistelmä tietoa, taitoa, luonnon ymmärtämistä ja lahjontaa ja melkein mitä tahansa. On pistemäärällä 30. Kattokaa. Kauhea. Kyllä mä ymmärrän, että jumalauta painaakin aivan hirviä. Voisiko joku tulla kannattelemaan tätä? No niin, joo. Täällä on ryhmä numero 13. Seppo, onko sä noin paksua pitänyt kädessä koskaan? Seppo. 30 pisteellä oli Team Merisatu. Täytyy sanoa niin, että Merisatu alkoi takoa sitä tahtiin, mitä se 90-luvulla teki. Me vedettiin 3 vuotta putkeen, oltiin aina johtajia. Ja nyt me päästiin sen saman putkeen uudestaan. Yes! Ainoa ihme oli se, että silloin he tiesivät vastauksen, nyt he ei tienneet sen. Ei aivan. Lottojankin tuuri vaihtuu. Sanoo vanha kansa, ei käy siinäkään oikein käydä. Mene sinä ottamaan. No niin, Satu. Tamara! Jos te luulette, että tämä johtui siitä, että he tiesi jotain, niin nyt te näette tämän todellisen syyn. Onneksi ollut. Tomi! Ne kuuli kaikki, kato. Ne kuuli meitä vastauksia. Tamara Lund laulaa meillä vielä tänään aivan. Hei, me mentiin edellä. Teitä edellä. Olkaa iso. Pankaa siihen vaikka kynttilä. Pannaan. Ja varmaan pannaan. Vaikka kynttilöitä. Ja varmaan pannaan. Kiitos. Kiitos.